ei kun Janakkalassa. Joo. Älä viitti. Onko video Se käynnissä? lähtöpaikka se Janakkala. No, se maaseutu on järviä ja joka niemen notkohan Saarelmaan tahdon korin pystyttää vai miten se laulaa. No niin. No niin, Inari. Inari. Onko mies vai naisopettaja? Nais. Onko Liisa? Ei. Herkki. Ei. Mikä se on sun opettajan nimi? Ai uuden opettajan. Mulla ei ole mitään uutta opettajaa. Ei vaan sun opettajan nimi. Kaki. Kati. Ei ole Kati. Sano. Katri. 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 Katri Vala oli ainakin yksi, mutta on Siis kuollut Kurkinen. aikaa jo. Katri